No niin. Mikäs tää? Kato, kato, kato! No niin, ykkösestä nelosesta. Joo, siis tässä. Tommonen tuli tänään. 2 euron petillä. 3 tonnia tuli, kun tuli 5 kätteriä, maksoi 3 tonnia. Elikkäpä kakkosella Henrikin kakkonen. Hyvä. Hyvä aloitus. Sitten on tää 9MM81 ja sieltä tulee sen perkeleen Dino. Katoks se menee iloisen sisään. Oho. Sitten tarvitaan 1 tai 2, eli Chipolinocha, your number one is going now. Hop! Oi, hyvä 90. No niin, sitten hei, Eketsin 2. Nyt ekaa kertaa menisikö tää läpi? Nyt. Et jumalauta räjähdä nyt harva hammas siitä. Nyt. Yes! Mitä vittu? Mitä jumalauta? 735 euroa! Hello YouTube! We made it! Well done! Hello! 735 euroa. Ei jumalauta. That was one awesome win. Tulee joo juoppo. Hello, 735 euroa. Kiitos. Arkkubonari vähän.